Ei taida oikein ketjutkaan tuossa auto. Aika pehmeitä. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Tervepä terve. Seuraava kone onkin taas metikössä. Ei onneksi kaukana. Tuolla on jo siintää. Länkkäri oli hyytynyt tänne pusikkoon. Ei nyt ihan suon silmäkkeeseen, mutta melkein. Ja on jo ollut varmaan kuukauden päivät, jollei enemmänkin tässä paikallaan ja odottanut minua. Nyt kun vähän kelit pakkastuu, niin yritetään saada se liikkeelle ennen kuin se on isompi projekti nostaa se tuosta. Ja tosi vetinen paikka. Siinä. Eli mikä tää on? 860S-mallinen länkkäri. Ja ajoboksi on se, onko se nyt Saueri vai Susmikki vai mikä se onkaan. On se sillä tavalla siellä suossa, että kiva se olisi saada tästä liikkeelle ennen kuin maa jäätyy. Sitten on jo vähän repimistä, että saadaan se tosta liikkeelle. Kävin jo tässä paikan päällä katsomassa tilanteen ja sitten hain tarvittavat liittimet. Nämä on kyllä vetistä tämä maa täällä. Niin laitan tuosta päävirrat päälle ja kiivetään hyttiin näiden rojujen kanssa. Tehdäänpä sitä vähän sen tilaa. Se saa olla siinä. Joo. Elikkä muutenhan tämä on varsin semmonen, että ihan hirveän moni sähkövika tätä konetta ei pysäytä tämän matkan tekoa. Täällä on hydraulisesti esiohjatut kahvat ja sillä, että meidän ei niistä tarvii välittää. Lumikko meni tuolla. Näkyykö? Zoomataan se. Pystyykö sä zoomaamaan? Näettekö tuolla koivu juuressa lumikko pilkistää? Saattaa pikkusen näkyä videolla. Sinne meni puun taakse. Juu. Elikkä. Tuota se mua kattelee. Hauska. Täällä paikassa tuossa on tuo ohjaanpurkkiloinen, joka oli jo kesästä asti sillä tavalla, että täällä on ihan virallinen ajon käynnistystyökalukin. Pikkusen kun kalauttaa sitä ne kuulemma sitten kun ne lähti liikkeelle niin kauan kunnes päädyttiin tähän suon silmäkkeeseen ja nyt tämäkään ei enää auta. Että jotakin raskaampaa apua sille nyt tarvitaan ja kyllähän me nyt tiedetään mikä se apu on. Mulla on tuossa johtosarja penkillä ja kaaviota on kattellut, niin kyllähän täältä hyvät liittimet löytyy. A10, X95 kun tuossa oli ja semmoset, niin noihin saadaan suoraan uusboksi kytkettyä kiinni. Tää on sen verran perinteinen tekniikaltaan tämä kone, että on varsin helppo homma. Siellä ei ole uudemmissa alkaa olemaan jo ajon moottorilla ja pumpulla molemmissa sähköiset ohjaukset. Tässä on ainoastaan moottorilla. Eli yksittäinen propokela, jolle laitetaan virtaa ja kone lähtee liikkeelle. Se on aika selkeä sillä tavalla. Ja sitten tietenkin kierrossukua se mittaa jälleen kerran. Osaa säätää, vauhtia himmentää, jos meinaa kone hyytyä. Kaasu on ihan vaijerilla. Eli kahvasta. Nämä nyt on aika puhkikuluneet nämä nappulat, mutta tuosta kun valitaan ajosuunta, niin sitten kone lähtee sinne suuntaan ja moottorikierrokset määrittää sen, millä vauhdilla liikutaan. Sinänsä järjestelmänä aika helppo, ei tarvitse montaa kelaa ohjata, ei ole montaa anturia, mitä luetaan. Mutta säätäminen on tietenkin se oma haasteensa ja kun tämmöisen pitäisi kulkea sitten melkein sitä 40, niin siinä voi olla omat temppunsa säätää se sillä tavalla, että se on mukava ajaa kuormalla kuin kuormalla maantiellä mukavasti, että se ei ole mikään hyppyheikki. Ja sitten tämmöisessä mettässäkin, että ja sitten jos on raskasta kuormaa, niin se, että se osaa hallita se kaikki tilanteet. Ja oikeastaan nimenomaan se
tehon säätö, niin sehän se siinä ajopuolella, että asennus on helppo, mutta säätäminen vaatii aikaa ja testejä. Ja melkein jokainen kone pitää sitten säätää ihan itseksensä, että ei, niin kuin, jos niissä oikeasti hyvä haluaa, niin kyllä ne kaikki on erikseen säädettävä. Mutta minä tuosta lähden katsomaan, onneksi on hyvät kaaviot, niin katselen niistä, että mikä kytketään mihinkin ja katsotaan miten lähtee liikkeelle. Mä pistän koneen käyntiin, niin tulee vähän lämpöjä tänne hyttiin. Mukava tehdä kytkyksiä. Onneksi ei ole maa vielä jäässä pahemmin. Nosta kauhean ylös sitten. Ei joo, ylhäällä. Nosta siis kunnolla, joo. Hyvä, joo. Koitas nyt sitten. Koitetaan, mä painan tosta ja vedäs nyt. Vedä. Niin. Joo, se menee alaspäin. Ei kun kumpi nousee? Joo, tää puoli teki Se. jompaa kuntoa. Ei noussut 4 verran maata ylös jäätyneenä, mutta lähellä. Nyt koitetaan Sitten toi toinen puoli nousee tuolta. Yes. Ja nyt sitten Etukuorma kauha nousee tästä varmaan. Oi. No niin. Ja nyt sitten saattaa olla, että vaatiiko kauha-avustusta vai lähteekö renkaalla Eli liikkeelle. kun laitetaan suunta päälle tosta, näin, se vaihtaa tuolla suuntaan. Hyvä. Ja se kierroksia, niin sen pitäisi lähteä. Mutta voi olla, että jää sutiin, että meidän tarvii ehkä kauhalla auttaa. Joo. Tarvii. Mä voin tulla siihen nyt. Tehdäänpä sillä tavalla tietokone. Saat irrottaa tän, niin katsotaan ne säädöt sit sen jälkeen. Joo, päätä nyt se niinku pitäisi olla. No niin. Katsotaan miten se nousee. Nyt näkyy siinä. On muuten kaunis auringonlasku tuolla. On se aika syvällä siellä. Ei se kyllä ihmekään, ettei se tuota nouse ilman kauhan avittamista. Ei taida oikein ketjutkaan tuossa auttaa. Aika pehmeetä. Nopea puoli päällä tässä. Laita hidas puoli. Loppukädessä tämmönen aika yksinkertainenkin systeemi. Tässäkin tää on sen verran vanha kone tosiaan, että ei oo tuota tuonne ajomoottori. Oi. Ja minun pakki menee.
minä tiedä mitä tästä tulee, mutta mä kuvaan tämän. Olkoon se länkkärin viimeinen matka, jos se tuosta kippaa, niin kuvataan se kameralla. Joo, antaa Mikon siinä sitä ajella tielle konetta. Mä haen tuon Lapion tuolta mettästä nyt ja kunhan se tuohon tielle ja vähän ajelemaan, niin pitää pikkusen säätää. En vielä yhtään kattonut, että kuinka paljon sinne virtoja tonne ajoventtiille menee. Loppukädessä varsin yksinkertainenkin systeemi tämmönen tommonen vanhempi länkkäri on saada liikkeelle. Heti kun tulee koneeseen, kun kone mitä uudempi kone, niin totta kai niissä on hienompia ominaisuuksia ja ohjaus muuttuu vähän sitä monimutkaisemmaksi. Ei sekään ongelma ole, mutta sanotaan niin, että vanhempi konekanta, niin nää on kyllä tämmösen niin kuin päivässä saa liikkeelle hyvinkin. Ja tämähän oli varsin yksinkertainen, että kun siinä ei ollut, siinä on ajopumppu, jota ohjataan sähköllä ja otetaan moottorin kierroksluvusta tietoja. Siinä se menee, niin hei. Sinne se on tielle päässyt. Hyvä homma. Niin mä menen vielä säätämään tuo virrat sillä, että se on mukava ajaa maantielläkin 40 menemään. Sen mä vielä tuohon teen ja sitten lähdetään kohti uusia seikkailuja. Hyvä, pitäkäähän toisistanne huolta.